Nepsu Vati. Nepsu Vati. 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 Hyvä. Nepsu Vati. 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 Ne Vati. Äsken meni. Vati. Hyvä. No niin. Nepsu Vati. Vitsi, kun mä nyt näen ite, missä se Vati. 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 Hyvä. Jee. Yeah. Vati. Nepä vati. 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 Jää. Jokaisen liikkeen jälkeen pitää tarkistaa, että... No niin. Tu. Tuten. Hyvä. Nepä vati. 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 Hyvä. Jee. Yeah. No niin. Tuten. Hyvä. Nepsu vati. Nepsu vati. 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 Toinenkin. Toinen tassu. Vati. Hyvä. No niin. No niin. Vati. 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 Hyvä. Vati. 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 Mene Vati. Vati. Hyvä.